Täällä rupean puuroa syömään. Täytyy hihat nostaa, että en ole ihan puurossa. No niin. Niin valmistuu. Mitä sitä tapahtuu? Ei se sille pitänyt mennä. Videotkin menee päipläsiin. Ja heti aamusta. No niin, sit vaan silputaan banaanukset puuron päälle. Ja sitä kummempaa. Joo. Niin paljon joukona. Nyt on pilkottu banaanukset. Sitten tunkataan etsäpanjakeittoa jonkun verran vielä jäljellä. Onpas niin räjähtäneen näköinen taas. Tonne väleihin. Kyllä se siitä. Ja sitten vaan syödään. Maistetaan ensin. Joo.